Nonni. Huomenta. Ja tervetuloa ensimmäiseen pelailuun. Ensimmäinen pelailu tällä kanavalla. Mikä tää kanavan nimi oli? MC Gaming. Se oli. Mä keksin se. Niin joo. Tuolas. Ei! Sori se johtuu. No ei, nyt oikeesti pelataan kunnolla ja Hui. Ja tää on tosiaankin ei tää mikään FTP oo. Koska tuo oli niin tää on tekkit onks tää Classic? Ei. Eikä? Tää on se vitun. Eikö niitä on normaali tekkit ja tän niin mä tapan sut. Sä nyt tapa mua, mennään nyt kerran puuta. Ja oliks tässä se timberboot? Eikä ei. No, ei missään ole sitä. Se jokboksessa. Tän takia se on hyvä modpack. Kerran puuta. Tehdäänkö tässä joku semmonen kollaasi, että ei jaksa niinku kokonaan tätä kuvata kaikki on pilaa. Joutuu tän silti kuvaan kokonaan, mulla ei yritän päätöstä. Niin, siinä menee aikaa. Tässä on niinku tämmönen pieni metsäpläntti. Katso minimappia. Keskellä plaini. Ja normaalia. Sitten tommonen joki, joka niinku kiemuttelee ja loppuu ja alkaa ja... Jaha. Mun eka kerta kun mä pelaan tätä uutta tekkittiä. Siis tätä tekkittiä. Mä pelaan kyllä tekkit Classicia. Se on Classicia, mutta tätä. No niin, mennään rakentamaan tuolla tohon jokin vuoren seinä. Ei mikä vuoren seinä mennään ne... Luolaa. Ei. Luola. Miksi luola? Luola on... Ajatteletko jotain luolan jostain tästä vuoristosta? Takaa. Kyllä siellä yksi luola oli. Niin. Missäkään se on? Se on siellä jossain toisella puolella koko paikkaa. Ei kun. Niin. Tää on aina toiminut tänä vuoden päivänä. Gone. Hei! Gone! It's my chicken. Koneikasta. Täällä on joku jännä vuoren seinä. Voi hitto toi ovi oikeesti. Jos se kuuluu niin... Se saa turpaa. Joo, sä rävit mun sen. Retin sun oven irti. Sä rävit mun seinän irti. No sehän on mahdollista. No. Mitä sä oot tekemässä? Sä oot siellä alhaalla. Mä en tiedä missä sä oot. On täällä ylhäällä. Kyllä alas. Joo. Mä teen graffiteita. On ihan. Mä jaksan sä odottaa ja sä tuttaa. Niin siinä kauan kestä. Hyppää vaan alas niin kuolen, niin saat sen sitten. Onks tässä hiiltä missään? Ei näy ainakaan. Tässä tulee nopeasti nälkä. Tosiaankin me ollaan laitettu tavoitteeksi, että me päästään kuuhun ja endiin tai sit niinku pelataan niin kauan kuin jaksetaan. Ja tälle kanavalle niin siis... kun kyllästyy. Niin, itse asiassa. Ja tälle kanavalle... Ei tää oo koko se. Tälle kanavalle tulee pelkästään Minecraftia, niin kuin varmaan nimestä näkyy. Kaikkea modpackeja ja modiarvosteluita ja... Joutuu tuon toiseen. Kaikkea vastaavaa shaipaa. Todennäköisesti. Tänne ei varmaan tule mitään kodia. Kaikki on sillä, että no, miksei kodi? Kodi on paras peli maailmassa. Ei oo. Ei se paskaa, mutta ei sekaan hyväkään. Musiikin kodi tulee olemaan pohja. Niin. Se on totta. Hei, mä kerään dirttiä. Mä onkin hyvä. Mitä siihen pumppuun muuten tarvittiin? Se on aika kallis. Pumppu. Pumppu. Saan on toi öljy tuolta. Se on tuolla. Missä? On kaivon seinällä. Ootas, miten mä saan nää mapin? Ai tosta. Waypoint. Joo, voi sittenkin. Add. Sitten tähän vaikka... Väriksi. Toi... Mikä nimi? Mikä nimi? On. No, mulla se on näköjään 1. Vois ottaa vaan ykkösestä. Ei kun mulla se on vaan pinkki. Ei se mitään muuta. Joo, nyt saa olla tommonen ihan se... Hei, tuolla on hiiltä. Sano sitä Mä kaivan tosta seinästä läpi.
Mitä sä menet edes katsomaan? Jaa. Vuorottaa jaksa kiinni. On siinä tommonen sola ihan tossa vieressä, että siitä olisi voinut mennä. Sama. Nopeampaa kaivaa tosta läpi. No joo, no. Taas tossa. Tää aloitus on aina niin tylsä. Ois voinut itse asiassa skipata tän vaan ja sitten niinku... Tai jostain kun ollaan saatu jo kaikki mahdollinen. Niin meillä on kaikki täällä. Ollaan kuussa. Meillä on tällainen kuussa tämmönen ihminen base, jossa on kaikki mahdollinen. Näköinen mä oon jo täällä. Mä pääsin tänne. Ja tää on tämmönen tietty. Katoi. Jännä. Skippua. Mulla on yksi kana, jonka mä paistan. Hei. Täällä sitä sen. Eri Juttu. Jaa, sitä joo. että pääsee sinne. Koska no. Se blokki tulee, mutta ei siihen mitään reikää. Tuolla on lisää hiiltä ja sitten... Tossa on hiiltä. Tossa on hiiltä. Ja ei täällä mitään hiiltä. Se okei. Teekö Ai jaa, tohon? tossa oli tommonen sola. Sitten sanonut. Sanoin. Tossa on tommonen sola noin, että se on ihan lähellä. Siitä vois mennä ei. Nyt kun sais ruokaa jostain. Mulla on kana. Mutta mä sitten sulla on. Oli mullakin yksi, mutta ei se tulee auttanut. Mulla on purna se. Täällä on jo. Kun mä en se rakentais. Ei oo. Tehdäänkö oikeesti toi ovi? Ei voi mitään, se on ihan terästä. Niin on, huomasin. Tehdäänkö tänne talataan tämmönen jännä? Mä täällä kaivan meidän talo. Ai jaa. Tuolta pääsee kätevästi tänne. Lagi. Lagi, mulla ei. Wow. Sulla on kaikki pieni. Ei oo. Sami, sano tää. Tää on mun lannoima. Mä hakee vähän ruokaa, mulla on miekka. Mutta kysymys on nyt, mistä täällä on ruokaa. Täällä tulee yö. Minimapista. Ei sillä näy mitään. Pistän päälle. Sitä edes on se oikein. Miksi tää hakkaa näin hitaasti tää? Noniin. Tässä oli Timberwood. No ei. Näköjään kirveellä se vaan toimii. Aika jännä. Voi hitto. Miksi tää hakkaa näin hitaasti? Siksi, koska se kaataa sen koko puun. Hyvä pointti. Tulo piidakko. Popperia. Piidakko-popperi. Mä teen vähän soihtoa, niin valastaan toi koko juttu tosta. Palaseen tää. Tämä ihmeen luola, joka kohta spawnaa creepereitä ja tappaa mut. Joo, no ei sillä mitään vielä vaikka sä kuolet. Niin, sit mä tuun vaan kuristaan sut. Pikkuvikoja. Vieraan. Pikkuvikoja. Tehdäänkö semmonen pase jossain vaiheessa, että se on niinku koko ton ihme kolon kokoinen ja sit se on niinku lasi ympäröitynyt? Tortseja! Tuo. No siihen mitään tortseja. Menee hukkaan. Yhkä yksi. Niin mä saan kanan. Et ota mun kanasi. En ota. Joo, tosi hauskaa. Ai helvetti. No selkä on vähän kipeä. Väistä. Mitä sä nyt teet? Seinään reikää. Ketä se auttaa? Miehiä. Eikö? Joo. Mitä mä tein? Tein chestin. Tänne. No kuoli. Ota. Mä en nyt olla hakkaamaan. Mä annan sulle kuolin heti kun mä laittanut tän chestin. Sit mä oon valmis. Noi tonne. Pystytään näitä puita tonne ulos. Onko sulla price sitä on sinut? Uh-uh. No pistä. Ei näy mitään.
Miksi mä nyt brightnessin laittaisin brightille? Ihan tyhmän näköistä. Se näyttää ihan pääsältä, jos katsoo YouTubesta. No niin, no mä en tiedä, kun ei näe mitään. Mitä väliä? Mitä me katsojista välitetään? Mistä katsojista? Tilaajakaan. Kyllä kohta tulee, kun mä... Oi saakle! Mä laitan sille kanavalle, tai mun omalle kanavalle tänne ilmoituksen, että menkää tilaamaan tätä kanavalle. Kyllä sieltä tulee 480 tilaa. Joo, just. Täällä on skeleton tilanne meneillään. Mulla ei ole ruokaa, mulla on 5 sydäntä täällä, jos skeleton on siellä. I'm dead. Tikkuja. Ei oo. Ai. Sinne siellä on skeleton. Niin, tikkuja. Ei ole. Älä nyt tapa, mulla on 2... Ei kun 1,5 sydäntä. Ovia. Laitetaan ovia. Tee ovia. Tee mäkkä. Laittaaks tää? Ei mikään. Fuck. Mutta mitä? Ei tarvinnut niinku varoittaa, että siellä tulee 80 000 zombia, niin... Mä kysyin, että haittaa se, mutta ei sekaan... Niin ja nyt kun sä tulet tänne, niin sitten rikko tuon helvetti loppu. Kuolkaa, tättää mua tapa. Mikä? Se creeperi. Ei. Täällä sydänkohtaus. Ja mä tukehdin. Oh, tää on vinki! Oh! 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 Tulee ihan vanhat Minecraftin päivät mieleen, kun oli aina creeperi on väistynyt! Sä melkein tapoit mut! No niin, sä et voit... Ai! Mulla on puoli sydäntä. Oikeesti 1. Voiko se Shard of minimunaa syödä? Ei. Pikkasen menee päin perstä. Vennotaan päivää. Mä tuun eteen. Tuu! Voi vittu! Nyt ne tulee ovesta läpi. Mä pukaan täällä lattiassa. TP, voi vittu! Ei helvet. Voiko näin käydä? Ensimmäiset jotain 5 minuuttia ja meidän talo on vallattu. Ei helvet. Ai saatana. Tää on ihan perseestä oikeesti. Miks täällä on zombi, jolla on sun miakka? Nyt jaetaan... Nyt jaetaan ne tavarat, hei. Joo. Laitan tonne chestiin kaikki sun tavarat. Joo. Hei, anna mulle. Joo. Give me my stuff back. Joo. Eiku oikeesti? Ai koperista on vikaks. No shit. No niin, anna mulle mun tavarat. Mikä on sun tavara? Naisin pikkaksen ja... Tonia. En mä lopettiko toi sun kuvaamiseen? Nää. Taksit juu. Mikki Sinä hajos. tää. No sinne. Vitun lihakset on paska. Toi muuten Ilonen. Ilonen. Oho, tää alkoi kyllä oikeesti ihan... Joo, mä heitän kaikki mun tavarat tänne. Sitten mä teen miakaista mä riehun pihalla. Onneksi tää ei mennyt yhtä vituralleen kuin se. Sitten mä teen sen ihme Miniumstonen, niin sillä voi... No, anna ne tikut takasin! Ota mä teen miek. Et tee. Ota ne tikut siitä. Kahta tarvaa. Tee jotain 5 viikkoa. 3. On se melkein 5. 3 on melkein 5. Eikö se nyt pitää samaa? Siinä on. Täällä. Okei! Aimpotti. On täälläkin. 3 aimpotti. Tosta lensi joku juttu. Ois! Suotanut! Vittu mitä läskejä oikein. 3 Mä kuolen. Tuu tänne. Minne? Run! Minne? Tänne! Kuolen. Tuu tänne. Takaa tuu creeperi. Ei paha. Kuolen. Mä haluun nähdä, kun sä kuolet. Oo. Avasitko se jo vai? Aavikospaavoneri.
Onko? Odotetaan päivään. Katsotaan kaikki vähän. Onko? Onko soittu? Ei. Oi! Ruuhotu. Creepereet tulee. Mä kuolen hyvästi. Niin minäkin. En kuole. En kuolisi. No niin mä tuun sinne. Joo, tapas sä kaikki mä kaivan. Missä sä oot? Täällä. En minä oo mennyt. Noniin. Kai. Noniin. Varo. Mitä? There will be coming 50 enemies. Henry, Rakin täällä. I don't care. Joo, pikkasen täällä on helmiä, kirjoja. Ai saakeli! Ai, et pain. On spideri, tapas se Sandy. Mä tapas sen. No niin, ja sä otat kaikki. Annan siitä sulle. Ei kun mä en oo. Onks tää toista chestia missä? On. Missä? Nyt mä tiedän. Anna lapio. Ei mulla oo ku yksi. Mitä samana se? Nyt hakkaa mua saatana. Voit kuolla. Ai. Ei täällä oo toista chestia. Oikeesti saatana. Tapanko? Se on se jossain. Niin joo. Nyt on sama. Käytetään sit se spawneri esiin ja saa mulle pikakseen sit tossa. Niin mä voin käyttää. Eittä! Ota pikakseen. Nyt vittu tapa mua. Mä kuolen ihan kohta. Otkaan tän nyrkeen. Please, I'm running. Voi mennä vähän aikaa. Mikä toi on? Mikä helvetti toi on? Se on juttu. Dimensional Door. Ei, hitto ne on näin. Se, mä mesin. Mene, mä en tuu. Mä joudun ehkä limpoon, mut sit mä häksän. Okei. Ja sit se leikataan pois, koska sä et ikinä tehnyt mitään. No niin. Mä en ainakaan kertonut sitä nyt tässä, kun mun piti ajatella se mun päässä. Enderman! Tää alkoikin sittenkin ihan niinku. Hyvästi elämää. Tässä on tätä tippuvaa sändiä. Se oli Fire Protection 1, Fire Protection 1, Fire Protection 1 ja Fire Protection 1. Jee! Sitä ei tarvi missään muussa kuin Netherissä. Niinpä. No niin, eikö hakkaan obsidiamia, niin saadaan tehtyä noilla kirjoilla. No niin, nyt mä menen tänne Menen mainaan. dimensioon. Mihin se mun hakku katos? Tuo. Eiku niin mä annan sen sulla, voi hitto. Dimensio. Mitä siellä on? Voidi. Noniin. Just siinä meni sitten. Oliks sulla mitään tärkeetä? Miakkoja. On täällä... Mikä toi on? Ok. Ota. Selvä. Mitä täällä? What the? Okei, ihan kivan näköinen paikka. Pääsitkö sieltä pois enää? Ei. Mä haluan kuolla. Hitto. Vähän hyvä Dimension Door. Vie mut voidia, sit mä kuolen ja nyt mä oon jossain. Mä tapan näitä juttuja, jotka täällä lentää. Aika jännä. Kiva kun mulla on vaan sändiä. Ui paska. Vaan hakkaan tällä rauhallisesti tilaa. On ihan järkevää, että mä tulossa. Mitä? Mä tein ei. Jotain pahempaa. Nyt sä oot takaisin. Mitä ihmettä? Mikä ton niinku idea on ton paikan? Mä en tiedä, kuolla. Luulee, että se on joku hieno paikka, sit menee sinne ja sit kuolla. Mitä mun pitäis tehdä? Tishe. Kill. Anne. Toivottavasti ei muuta. Noniin. Miten sä et sitten ekalla kerralla spawnannut sinne? Minne? Siis sinne tohon, missä sä nyt spawnasit. Spawnat sinne ainakin perseeseen. No niin, jos kuolee dimensiossa, niin joutuu limpoon. Joka on tommonen juttu. Jaa. Miksi et sä nyt sitten joutunut? Koska jos kuolee limpossa, niin pääsee normimaailmaan.
Jaa, no se selittää kaikki. No niin, ja nyt mä tarvin kaikki mun juttuni uudestaan. Hei, musiikki! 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 On. Mä en maina. En mä jaksa. Mä menen hakkaa. Tästä Me hankkii ruokaa. Mä selaan ruokaa, joo. Mä selaan ruokaa. Mä vaan katon mitä tässä on. Mitä? Cards. Joku juttu. Jotain juttuja. Computercraft. Unnamed. Named. No niin, nyt mulla on taas vähän lisää. Voinko se nyt mennä hakkii sitä ruokaa, ottaa on vähän niinku ruokapuolta? Joo. Mä puut on tossa. Ei mitään. Taas yli rakessuu. Taas jostain. Täällä on hiiltä, mutta ne on kyllä hakkanut. Mä ajattelen, että mä en jaksa hakkata niitä, mutta no, kun meillä nyt on sitä niin vähän, niin voimme hakata. Onks ironia? Ei oo vielä löytynyt. Joo, mä otan sit eka 3 ironia. Miksi? Mä en tiedä, mä haluan itselleni musket. Se näyttää hienolta. Eikö musketti oo ase? No, ei. Se on semmonen haarukka. Oh. Pystyykö se tekemään muka 300 ironista musketin? Joo, ja sit tarvii Flint Steel. Eli 4 ironia. No, matikka. Grafiikat, usein. Ja täällä muka on huono. Lakaako sulla muka? Mun tonnin kone ja sulla on joku 20 kone. 20. Toi maksoi kalja. Mutta siis nyt katson nyt oikeesti enemmän maksaa ja tehdä tommonen, mutta... Joku 100. 200. No siinä oli jo jotain meidän vanhan koneen osia, niin... Joo, no sitten. Sitten paljon maksaa. Teidän vanha kone on niin huono. Mä olisin kopperia. Hemmy! Mitäs mä haluan tehdä tällaisen? Mä tarvitsen sitten 5 ironia. No, vaan ironia mun. Oota muuten, mä haluan kattoo... Optimus. Recipe mode. En katana tehdä. Ja laitas toi sun tuumenia recipe modelle. Joo. Oikeesti toi ovi. Toi on ärsyttävä. No toi auttaa. Tulla on varmaan hirveä räjähdys tuo. Kyllä on kuulokkeet. Oi saa! Mitä? Meni korvaan. Mitä vittua tässä tapahtuu? Pinku vas. Täällä on mitä? Mä oon tyyliin täällä, että mitä. No niin. Mä oon seissyt paikallani jotain 10 minuuttia. 10 minuuttia. Vähän liioittele. Ei päästä. Jee, mulla on katana. Nyt on tappaan sun. Entä tuttu? Ei täältä löydy yhtään mitään. 3 tätä. Kultaa. 2 tätä. Kyllä sitä kultaa löytyy, mutta ei rautaa, niin. Niin. Kyllä rautaa saa. Hiiltä. Nyt jos saisi jonkun Fortunepikin. Ai että. Mistä sä sellaisen vaan saat? En chattaamalla. Niin. Sä löydät sieltä jollain kyypikillä vähän timantteja ja obsidian. Joo. Tottakai. Joo, 2 Mitä? Sensitivity. Olisiko täältä oikeesti löytynyt jotain? No, sieltä nyt pitäisi löytyä jotain. Strip mainaan tästä. Strippimain. Mikä tää on? X21. Oh, hyvä. Mikä 21? 21. On kyllä jo 18 ja alaspäin on menossa. Niin, mutta tästä löytyy kai ironi. Vai oliko se kulta? Kultaa löytyy ainakin siitä aika vähältä, jossain 28 toista. Tässä on se.
Jotenkin silleen se. Myös muuten tinaakin. Innostaa tulla. Ja me saadaan sitä juttua. Jolla tehdään peristäessä tiivistä. Vois voinut ottaa tortseja mukaan, mutta ei ketään varmaan haittaa, jos ei näe mitään. Ei. Noniin, level 12 sitten vaan suoraan. Joo, haluatko sä antaa mulle tortseja? Ei mulla kuin 19. Jos on. Tee lisää. Anna mulle koali. No tuu tänne. Pisku, mä oon sun takana. Ajaa. Et nyt oikeesti tapa mua. Piskoali. Voit sä antaa 19. Mä en itekään näe yhtään. Tee 20 tortsia. Mä en kohta hakeen kyllä ruokaa. Mistä? UK. UK, niin. Miten tuon mapiasetukset saa? Mapin. Se on niinku näkeis ne, tai näkyis ne kaikki. Mä en tiedä. Ei tois se mä. Hitto. Se on eri mappäkki. Taas. Fuck. Ei. No ja sit tuli tätä jotain tikontin näköistä, jota ei voi hakata tietenkään jyipikillä. Niin. Tapaa vaan. Ei mitään, täällä on niin paljon materiaaleja. Ironia! Mä loppupuolelta vaan. Tasan 4 tai 5. Oikeesti. No rauta. No, Jep. Mä menen tekemään sen jutun. sen Mistä mä tuun ampuun sen? tammu mua. Ketä mä ammuin, jos mä en ammu sua? Mulla on jotain eläimiä ja monstereita. Miksi? Menee kudittua vaan. Tuu. Susta saa enemmän luutteja. Nyt tarvii vaan Iron Pick. Tää on kiva kiivetä näitä portaita ylös. Oh, tää on kyllä niin hauskaa tekemistä. Vittu tossa. Tehdäänkö sille, että sun ruutu on koko ajan isona? Tehdäänkö sille, että sun ruutu on koko ajan isona? Joo, enemmän. Niin sanottuja kiinnostavia. Seison tässä 10 minuuttia, otan, että nää tulee. Näin. Onko siinä rauta? On. Tuli lisää. Nyt pitää tehdä lisää uuneja. Acquired. Mitä? Näin mitä? Eikö se joku acquired hardware? Niin, tuo on juttu. Linnan Steel. Ei. Miten täytyy tehdä? Noin. Toho. Toho. Ei, noin. No, noin. On pelkästään miekat mukaan, koska mä haluan menettää mitään. Joo. Kiinnostaa mua. Ahaa, noin se tehtiin. Joo. Ei tuo. Ei. Kaikki meni pilalle. Mitäs on tuli? Se on gas nosle. Mikä? Tommonen juttu. Mistä minä tiedän? En mä oo pelannut tätä moppeliä. Sama. Mitäs sä huijaa? Joo, mä varmaan huijaan. Tää on hyvä. Sit mä tein itselleen... Ei, täällä on bread! Oi. Mikä? Bread. Leipä. Kaikkia kiinnostaa. Mistä on tämmönen? Mä tein itselleni dakkeri. Pitäis Sen dakkeri tehdä. Mistä minä tiedän? Miksi muuta kysyt? No, mä tiedän, jos sä tiedät. Mä varmaan tiedänkin. No niin, Karkkola. En mä sullekaan. No Karko, itteli. mä vittu revin sun pää niin. Hei, revit tästä. Mistä? Musketti, jos on ikari juttu. Se on vielä kutee, koska ne on tehdään. Onks meillä paperia ja tuhottavaa ironia paljon? Ironi on chestis 3 kai. Noin mä sanon.
Mutta paperia ei Olen tökkiin monstereita puolia. tökki. Täällä on paskaa. Tää on semmosen paskamaa. Mitä? Paskaa. No, Tää helvettiä. eiks aavikolla jos pitäis olla puhdasta vettä? Niin. Hyvä huomio. Mä unohdin tätä Timberwoodia. Joo, mut tapetaan. Hyvästi elämä. Selvä. Hyvästi elämä. Selvä. Haluatko mennä tuohon portaaliin ja kuolla? En. Menettää kaikki sun hienot tavaras. Tosi hieno. Ei, Spider tappaa miestä. Onhan tää katana hyvä. Lä nyt kuule sille. Damage! Hyvästi elämä. Sai omena. Mä löysin laavaa. Onko se niinku ihan maan päällä vai? Aika paljon. Mikä nyt? Joo, ei. En mä tiedä, vaari on. Voi paskaa! Et tapa mua! Tuu jonnekin. Joo, mulla on yksi sydän. Kyllä mä selviin. Missä, kuinka kaukana sä oot? Tossa. Sehän on selvä. Kyllä mä tiedän missä sä oot. Istu tänne. Ei mulla aika hyvin mene. Kuolen! Sä pitää kuolla. Joo. Se kuolee. No niin, lakipiikki ja mä kuolen. Ei tuu. Mä huijas. Oi jumalista sä oot tuija. Niin. Ai niin. Voi. Sitä. Missä meet? Kiipeen vuorta. Mä sen Tehtiin sokeriruokoa ja paperia. Sitä varmaan on vuorella. Tää on lehmä. Tapa se. Osu siihen. Katana mies. Oi, 2 omenaa, jes. Jes. Ei, Aika ei, aimbot, hyvästi elämä. Miksi mä haen koko ajan? Että hyvästi elämä. Mä kuolen, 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 mä kuolen. Sä mitään kuol. Kohta kuolen. Miksi mun FPS on 20? En tiedä. Meneekö sä ihan väärään suuntaan vai onko se tullut tänne päin? Sinne päin. En mä minkään sinne kotiin ole tulossa, mä vaan yritän etsiä sokeriruokaa. Eiks tässä oo se last dead pointti homma? En mä tiedä. Taas kysyt multa. Opettele tietää. Opettele tietää. Oi. On sana. No, täällä on luola. Sokeriruoko. Villager zombi. Älä tapa mua. Aimbot. Creeper. Ei. Et tapa mua. Aimbot. Hyvästi. Tiedätkö sä yhtään missä olet vai tuliko se leipästä? Ei. Nonni. Voi paska. Nyt on aika kusista. Joo. Niin, kyllä mä ehkä tiedän missä mä oon. Jos mä en tiedä, niin mä varmaan kreatiiveen itteni siitä. Okei. Jos nyt sallitaan tän kerran. Niin. Tää on pelin alku. Niin. Huijataan jo nyt, niin sit se jää tavaksi. Ja nyt Spider syö. Ei kyllä niin hyvin. Älä syö mua! Älä tapa mua! Lupaa vähän, niin toi tss. Tää on 4 creeperia vierekkäin. Ei! What the f... Mä pois. Aimpotti. Pois vielä. Tää peli on kyllä niin ihana. Mä kuolen. Mä vihaan tätä peliä. Creeper, ei kun Spideri juttu. Spider Jockey voi. Ei. Spideri juttu. Spideri juttu. Nyt se on eri asia. Se syö. Mä sain... Pääsin tänne. Ei, en päässytkään. Mä kuolen. Niin se nyt taas kuvat. Mä en tiedä, kaikkea ei yrittää syödä. Kuinka tässä ei näe kartalla toistuessa? Mua. Salo. Ei voi mitään. Ei mä oon lähellä ehkä. Meidän
pitää alkaa viljelemään noita. Meidän pitää alkaa... Sokeriruokaa! Mä oon täällä! Missä? Se meitä. Tuossa musketti on jossain. Siinä. Niin, meidän pitää alkaa viljelemään. Mitä? Tässä ei oo! Kuule! Kaivele! Taas puolella ei pysy ihan sama. Kyllä sulla menee hyvin. Voi paska! Oho, mä laitan kompleskoneen. Tämä kyllä menee niin hyvin. Vitun näette mulla. Tuolla on Enderman. Voi paska, 2 aimbottia ja kaikkea niin. Mistä settaan ei hyvästi. Ei! Joo, venas hetki, mä tuun. Eikö se mennyt viime kerrallakin näin huonosti tässä FTP-lissä? Pahemmin. Joo, venas hetki, se on... Ime. Set. Sä näytät ihan hauskalta. No niin, ja nyt kaikki kuolee. Joo, mä haluaisin ruokaa. Täällä on zombialla lapio. Se on muuten ensin. Mä en jaksa. Se on spiderikin. Spiderit on ärsyttäviä. Älä huijaa. Okei, helpompi on zombi. Okei. No, okei. On positiivinen. Vielä tästä asiasta. Kuinka mä helvetin kauan mulla joku vuotta? En mä tiedä, jotain puoli tuntia. Tehdään joku tunnin episodi. Joo. Siinä on kiva. No niin, no tällä netillä ei vaan. Teidän netillä. Missä se Puro-joki juttu on? Kanoja. Voin kohta tekee mun erikoisia ääniä, jos saatana. XP:t mulla. Paskat sulla. Voi paska, mä kuolen. Ilman mopeja. Ilman mopea voi jäädä. Vaan haluun se on 4 sokeriruokaa. Niin mä kuolin. Tohon. Wow. Tohon järveen. En kuollut. Tohon järveen. Possuja. Pitää tappaa creepereitä, että mä saan helvetti juttua. Mitä se onkaan? Se on Ruutia. Niin, se on Suomen ruutia. Siis yleensä kun jotkut alkaa kuvaa jotain tekkittiä tai jotain sellaista vastaavaa, saa aikaisessa jaksossa kaikki mahdolliset koneet ja tällaiset niinku heti tehty, että me ollaan niinku tappamassa bosseja, meillä on ruokapula, toinen kuolee koko ajan. Ja... Hei, mä sain 4 sokeriruokaa ja kohta mä saan paperia. Sitten mä ammun. Et varmaan ammu mua. Mä oon tehnyt puoli tuntia tässä sitä juttua, että mä saisin ampua sen. Siihen pistään Solmotionia, dubstepia ja... Totta kai. Sit sä kuolet. Kukas se siinä? Sitten me vahingossa oltiinkin laitettu tähän korelle. Näin. Ja mulla on puoli harttia, kun mä pääsin kotiin. Tää vittu on Mr. 2 creeperiä. Paperia! Voi hitto, miten sä voit räjähtää tosta? Oi helvetti, molemmat räjähti. Tuliks gunpowderia? Ei, koska molemmat räjähti. Mutta tässä on yksi hyvä juttu. Täällä on zombi. Ei se oo hyvä. Nyt mä saan tappaa sut. Et saa tappaa mua. On ruoka. Ei mulla oo ruokaa. Onks tää ruoka? Mikä? Tää. On, mut sä saat. No joo. Täällä kopperia ja rautaa. Joo, mä tuun ampumaan. Et tule ampumaan. Saatana. Missä sä meet? Ai jossain kaukana. On kiva. Et oikeesti tapa mua. Ja me muuten saadaan tähän hienoa introa. Kaikki tykkää katsoa, kun se vaan ampuu. No ei kun yhtä kerran. Ei. Sä et oo kuullut vielä kerran. Mä laitan chestiin mun tavarat, sit sä saat. Mä haluan ampua. Ei. Mä laitan chestiin mun Mut tavarat. kun mä haluun. Se saa. Sä saat ampua mut sitten jos... No kyllä mä nyt saan, mutta...
Kiellän. Sä tiedät. Eikö mä kiellän? Joo niin, mä kuulin. Sä tiedät. Mä sä chestiin mun tavarat, niin sit sä saat ampua mut. Voi helvetti, satana. Onks sulla tätä? Mä laitan. Tappaa se kuolit siihen. Vittu. Tappoyritys 5/5. Eiks täällä on luita? Luita! Helvetissä mä nyt pääsen tosta ilman, että mä otan sun tavarat. Ootan nyt, mä oon kohta siellä. Ja sä ota sitä. Oikeesti? Tuomo. Sä ne vitun panokset on. Anne tänne. Et ammu mua sitten. Anne tänne. Tammu mua. Miksi mä olin lattiansissa? Miksi mä oon lattiansissa? Mutta tammu mua. Anne tänne. Joo, tosta varmaan saakin myrkytyksen saakille. Se on monen kohtaa. Mä niin saa. Sä yrität ampua. Fuck! Oi saatana! Oi! Ei näissä on meidän ironia. Ui vittu mikä on äsken! Se on mun vuoro. Roke quit! Ei! Älä tappa mun! Mä sain koston. PPP ja täpi ja moi. On mulla katana. Oikeesti. Pitäis ottaa PvP pois päältä saada. Miten? Tää on Lancer. Niin kun pitäis. Koko iloinen, mulla on enää 3 tuntia. Tää uusi miekka. Vittu mitä väskää. Katana. On tää tekee damage. 1. Pikkasen hyvä. Tää on näin nopea. Et jumalauta. Kuvit paskaa. Miksi ei kuteen saa takasin? Sitä ei oo niinku arrovi juttu. Jolla ammutaan arroveja. Mun ruuat saada. 360! Jumalauta. En mä sain sun luus. Mä en oo yhteinen. Yhteinalainen kyllä ei näin. Yhteinen. Ei tänne mumpasin tälleen näin tänne. Mumpasin tälleen. Kuka niin tänne ympimään? Noin. Melkein kuolin siitäkin. Noin. Melkein kuolit siitäkin saa. Mä aloitan sen meidän kuuprojektin. Okei. No pelataan tätä sitten niinku silleen, että me päästään kuuhun asti. Tää on, kestää jotain 50 tuntia tää episode ja... Ei kun kato, tehdään sillä, että kuvataan vaan ihan perkeleesti ja sit niinku tulee yksi jakso. Niin, Eikö se sillä aina yhden jakson niinku kerrallaan laittaa? Vittu, selkeä. Tää on ihan perseestä. No tee sitten. Mitä vittua toi niinku on? Kopperi. Tää toi vaalean sininen. Vaalean sininen. Tumman sininen. Siinä on kullavieres. Toi. Lead. No mitä sillä nyt tekee? Halo, Pois se roski. No mulla on mun tavarat. Mikä sun tavara? Esim. Jotain niinku miekka ja rautahakku. Mikä rautahakku? Rautahakku? Mikä rautahakku?
Tehdään vaan silleen, että niinku kuvataan tässä kauan ja sit laitetaan aina yksi osa tubeen ja sitten Millä leikataan pois. Eikö toi ole hyvä aloitus sitten jollakin jaksolla? Leanin kore. Jotain muuta paskaa. Lippuja. Tässä on mun naama. Tää on lähellä. Noniin. Missä se taple-juttu on, jolla tehdään kaikki? Mikä ihmeen taple-juttu? Se juttu. Se on se juttu. Sä en tiedä sitä juttua. Noniin. Outo tyttö. Voi helvetti. Se kestää niin kauan. R. Mistä vetää, että sit me huomataan, kun me ollaan kuvattu tänne, että jotka on mikissä on jotain vikaa. R. R! No porpas. NASA. Taas. R. No ei sitten R. 3 leadia, Invar ja Joo, haistakaa paska. Testä invaria saa. En mä tiedä. Annetaan ja sitä saa Invaringoteilla. Miten saa ingottaja? Ignottaja. Miten saa Invar-pölyä? Tarvii Iron pölyjuttua. Jotain. Mitä toi on? Ironia ja Lisää iron. ferrous metal juttua, jota saa. Sitä yhtä kauan hakata tää puu kuin jotain hemmetin hakkaata obsidiani. Kuvataanko muuten sitten normaalakin Minecraftia? Joo. Olisiko tää hyvä loppu tälle episodelle? No joo, tää on varmaan ihan etin pitkä jakso. Ja uploadaaminen menee koko päivä. Tuskinpa. Se renderöiminen kestää kauan. No, se on sama asia. No on se mulla. No. Tässä nyt on varmaan niin jotain 45 minuuttia ehkä. Yli 45 minuuttia. Saattaa olla yli tunti. Hiljaa siinä alhaalla. Lopetitko sä? Ota nyt. Pitää ensin. Mä odotan, että sä voit lopettaa. Joo. Nyt ollaan lopettaa tässä, kun mä oon tässä ihan auki. Näin ekspertit lopettaa. Mitä? Ei, tää on vaikea päästä. Noin. Me ei ikinä päästä pois. Ota. Mun pitää tappaa sut. Ei oikein. Hei, mene toisen kulmaan. Ei helvetti, ei tästä tuu yhtään mitään. Jos mä vaan teen näin. Hei, mulla on tärkeää tavaraa. Saatana. Vittu. Okei. Joo, jospa se nyt ois tässä sitten tää jakso. No niin, paina Voi sitä! vittu. Paina nappia! Okei, hyvää päivän jatkoa.